Tässä nousee Airbus A380, se eurooppalainen superjumbo, ensi lennolleen 20 vuotta sitten, tarkalleen ottaen 27. huhtikuuta vuonna 2005. Kone oli Airbusin oma koekone, ja Airbus omistaa edelleen tuon koneen, ja se on myös edelleen koelentokone. Viime vuosien aikana kone ei ole juurikaan lentänyt, se on käkkinyt siellä Toulousen lentoasemalla Airbusin platalla, mutta eilen 29. huhtikuuta se nousi jälleen koelennolleen. Käydään vähän koputtelemassa tuota konetta ja katsomassa, mitä koneen sisällä oikein on, ja kerron lisäksi Airbus A380. Hieman enemmän se on minulle itselleni kovin rakas lentokone, ja eipä oikeastaan mitään muuta kuin tervetuloa kyytiin. – 20 vuotta tuntuu niin lyhyeltä ajalta. Muistan oikein hyvin, että katselin tuota ensilentoa yhden Yleisradion studiotalossa Prisma Studio-ohjelman kuvausten aikana. Teimme ohjelmaa ja aina välillä kun oli tauko, niin kävin sitten katsomassa, miten koelento etenee. Ja jo tuolloin tuo jättikone sai aikaan aikamoista sydämen tykytystä, koska olin päässyt tutustumaan hankkeeseen jo monta kertaa sitä aikaisemmin. Ensin se oli nimeltään A3XX, mahdollinen joskus tulevaisuudessa tehtävä kaksikerroksinen jättikone, ja sitten kun se meni eteenpäin, niin se nimettiin uudelleen A380, missä tuo 8 muuten on poikkeus Airbusin konenumerosysteemistä, sillä tästähän periaatteessa olisi pitänyt tulla Airbus A350, mutta tulikin sitten 380, ja syynä on se, että tuo 8 on vähän kuin koneen runko edestäpäin katsottuna. 2 kerrosta, 2 konetta oikeastaan päällekkäin. Sitten konetta alettiin rakentaa, ja 27. huhtikuuta 2005 ensimmäinen nousi sitten ensilennolleen. Legendaarinen F-WWO eli Whisky Oscar Whisky numero 1, siis sarjatuotanto numero 1, ja se on edelleen Airbusin omistuksessa. Whisky-mainos tämä ei ole, vaan ilmailukielellähän W on whisky. 20 vuotta sitten, heti ensilennon jälkeen, pääsin tutkailemaan tuota konetta Toulousessa, ja muistona tuosta käynnistä on tuolla takana edelleen tuo pienoismalli. Sen jälkeen kone on ollut monissa ilmailunäyttelyissä ja Toulousessa Airbusin tehtailla myös aina nähtävissä, ja jotenkin se on ollut aina vain kuin hyvä ystävä, tuttava, joka on mukava tavata. Ja toissa vuonna pääsin sitten taas kerran tutkailemaan sitä hyvin läheltä, ja tällä kertaa oikein henkilökohtaisesti, sillä kun tein juttua sen muuttamisesta vetylentämiseen keskittyneeksi laboratorioksi, niin pääsin käymään Toulousessa ja kiertelemään sen sisällä, ja kohta tulee kuvia siitä. VOV on toiminut tässä vuosien varrella testikoneena jo erilaisille tekniikoille, ja tulevaisuuden moottoreiden testaus on aivan luonnollinen jatke tälle. No, Airbus ei enää puske tuota vetylentämistä niin innokkaasti läpi kuin tuolloin pari vuotta sitten, mutta tämä muuten olisi myös oman juttuaiheensa, nämä vetylentokoneet sun muuta, mutta palataan siihen myöhemmin. Vuonna 2023 tarkoituksena oli tosiaan asentaa 380 sisälle vetytankit ja rungon ulkopuolelle sitten vetyä käyttävä kokeellinen suihkumoottori. Ja tuolloin siis kävin tutustumassa Toulousessa koneeseen, ja se näytti tältä. Oppaanani seuraavassa on Matias Andriamisaina. Donc une fonction clé du démonstrateur va être la possibilité de mesurer et donc à chaque fois qu'on fait des essais, l'objectif c'est d'avoir des résultats d'essais qui nous permettront d'être utilisés pour les éventuelles études produits ou pour nos études produits finales. Donc vraiment l'objectif d'un démonstrateur c'est d'adresser les risques techniques qu'on peut avoir sur un produit final, de les tester au sol, en vol, en opération, et donc pour ça on a besoin d'instrumentation, on a besoin de mesures. Donc vous voyez ici on est dans un avion d'essai, donc comme vous pouvez le voir juste derrière moi, c'est un avion qui n'a pas de cabine mais qui a été du coup modifié pour pouvoir faire des essais de système, des essais de technologie.
Et donc il va y avoir beaucoup de capteurs qui vont être disséminés tout autour de l'avion. Il va y avoir des capteurs qui vont être intégrés dans le moteur, dans le système de carburant, dans le système hydrogène. Et donc tous ces capteurs vont être centralisés vers des baies d'acquisition qui vont se trouver dans cette partie de l'avion et qui permettront donc de mesurer tous les paramètres qui vont être acquis pendant cet essai en vol. Oui. Donc on est dans l'A380 MSN1 qui est vraiment le premier avion qui a volé, qui a fait le premier vol de l'A380. Donc cet avion-là nous a servi bien sûr aux essais du programme A380 et continue à supporter la flotte en service parce qu'on a toujours un grand nombre d'A380 qui sont en vol auprès de différents opérateurs dans le monde et on fait toujours des essais pour supporter cette flotte en service. Mais il nous a servi aussi à tester différentes technologies. Par exemple, dans le cas de l'A350, cet avion a servi pour tester le moteur de l'A350. Et donc on veut pérenniser cet avion-là comme étant ce qu'on appelle un flight lab ou un flight test bed pour tester des technologies disruptives, des technologies d'avenir. Et en particulier, ça sera notre plateforme d'essai pour l'hydrogène. Et donc c'est pour ça que ça va être vraiment la base de notre démonstrateur hydrogène. En effet, oui, c'est un peu trop grand peut-être pour l'hydrogène, mais c'est bien équipé et comme ça, c'est la raison pour pouvoir l'utiliser. Exactement. Alors, déjà, on a choisi cet avion parce que c'est un avion d'essai. Donc, comme vous avez pu voir, sa configuration est particulière. Ce n'est pas un avion classique. Donc, c'est un avion qui nécessite beaucoup d'instrumentation. Il nous faut aussi un avion qu'on connaît, un avion qui soit fiable, un avion qu'on a l'habitude d'opérer parce que les technologies hydrogène sont vraiment des technologies disruptives. Donc, c'est pour ça qu'on a choisi cet avion comme base de notre plateforme de test. On va l'utiliser comme plateforme de test. On va y installer un moteur. Donc vous avez certainement vu le partenariat qu'on a signé avec notre partenaire CFM International, qui est donc une joint venture entre Safran et General Electric. Donc on a convenu avec notre partenaire qu'ils allaient modifier un de leurs turbofans qu'ils ont actuellement dans leur gamme pour le rendre compatible avec de la combustion d'hydrogène. Donc ce moteur-là va être installé sur ce qu'on appelle un stub, qui va être une fixation qui va se trouver à l'arrière de l'avion. La modification de l'avion, on ira le voir quand on sera au premier étage, il va y avoir un renforcement de la structure pour pouvoir installer ce moteur donc, sur le top du fuselage. Et ensuite, on installera également des réservoirs d'hydrogène et tout le système de distribution d'hydrogène à l'intérieur de l'avion. Je peux vous montrer la zone, hein. Donc ça va se faire à cet endroit-là. Donc tant qu'on y est, on voit ici tous les systèmes d'acquisition qui vont être utilisés pour l'acquisition des paramètres et le stockage des données. Et ensuite, donc, dans cette zone-là va être utilisée pour installer les réservoirs d'hydrogène liquide. Donc comme vous avez pu le voir, on va installer ici 4 réservoirs d'hydrogène liquide qui sont produits du coup par ce qu'on appelle nos Z2DC, qui sont nos Zero Emission Development Center, qui sont donc des centres d'essai, de manufacturing, de développement pour nos tanks hydrogène qui sont actuellement entre Brême, Nantes et on est en train d'ouvrir notre entité en Espagne. Donc ces éléments-là seront produits par ces Z2DC et seront donc installés ici. Voilà, donc on a vu en bas donc, où seront installés les réservoirs d'hydrogène, donc les 4 réservoirs d'hydrogène. Ensuite, donc, ces réservoirs d'hydrogène vont avoir des différents systèmes qui vont permettre la distribution de cet hydrogène. Déjà, l'extraire du réservoir et puis le distribuer tout au long. Et donc, on va monter ici. Ici, ce qui est important de noter, c'est que à peu près à cet endroit-là, on va avoir un renforcement de la structure de l'avion pour pouvoir y intégrer le stub. Donc, le stub, c'est vraiment cette fixation là que vous pouvez voir sur les vidéos qui nous permettra donc d'intégrer le moteur. Et donc, ça nous permet de garder l'avion avec sa configuration normale, donc avec 4 moteurs, et d'avoir en plus ce 5e moteur qui sera le moteur de test et qui sera lui le moteur à hydrogène. Donc il sera installé à peu près à ce niveau-là et donc avec un renforcement de la structure pour pouvoir l'installer par-dessus. Ja sitten mennään kohti ohjaamoa. Kone on sen verran suuri, että pitää pikkusen nopeuttaa. Tässä ollaan muuten yläkerrassa. Ja nyt mennään alas ohjaamoon. Donc là, vous êtes dans le cockpit classique de notre A380 et donc pour ces essais spécifiques, donc du coup, comme je vous l'ai expliqué tout à l'heure, on va ajouter un moteur sur la configuration classique de l'avion. Donc on aura à cet endroit-là, on va ajouter une manette des gaz qui sera spécifique du coup pour contrôler ce moteur-là.
Et on aura aussi, on va ajouter au niveau des affichages ici sur les display units qu'on a sur l'avion, aussi du monitoring qui sera très spécifique au moteur sous test. Donc l'équipage qui va opérer cet avion pourra bien sûr accéder au contrôle classique de l'avion, mais pourra aussi contrôler le moteur qu'on est en train de tester. Donc ça se fera bien entendu en coopération avec l'équipe qui va être derrière, l'équipe de navigants d'essai, qui va donc monitorer un peu plus en détail, un peu plus finement tous les paramètres de vol. Mais on sera également en lien avec une équipe d'ingénieurs au sol dans une salle de télémesure. Donc cet avion est équipé de télémesure, c'est-à-dire qu'en permanence et en temps réel, on a les paramètres de ce vol et de ce moteur qui sera sous test qui vont être transmis à une équipe au sol qui permettra aussi de faire des analyses en live de l'essai. Et donc ça permet de le faire pendant l'essai et ensuite, une fois qu'on a atterri et une fois qu'on a récupéré toutes les données, il y aura d'autres équipes qui vont pouvoir post-traiter les données et les analyser pour un peu plus de détails. Donc là on se trouve à l'extérieur de l'avion, donc vous voyez sa configuration actuelle. Et donc dans le cadre du démonstrateur hydrogène qu'on veut mettre en place, on va garder ces 4 moteurs là, qui seront donc la configuration classique de l'avion. Et on va ajouter en plus un 5e moteur qui sera donc le moteur sous test. Donc ce moteur sera installé au-dessus du fuselage sur un support qu'on appelle un stub. Donc il sera vraiment un support de montage qui permettra donc d'installer ce 5e moteur à cet endroit-là et donc un peu éloigné du flux des moteurs classiques, ce qui nous permettra donc de faire des essais, notamment des essais de mesure des émissions de ce moteur-là, en étant le moins possible perturbé par l'exhaust des moteurs classiques qui seront installés sur l'avion. Et des capteurs de tout, hein, c'est-à-dire des capteurs de température, du système électrique, des capteurs de contrainte sur les différents éléments. Bien entendu, on aura des capteurs d'hydrogène, des capteurs d'oxygène, donc tout va être très instrumenté sur cet avion-là. Airbusin vetykonesuunnitelmat tosiaan ovat nyt muuttuneet ja suihkumoottorin sijaan koneeseen tullaan asentamaan todennäköisesti polttokennotyyppinen potkuri-sähkömoottori tai sähkömoottori, joka pyörittää potkuria ja sähköä tehdään sitten polttokennoilla. Tämä tosiaan olisi oman juttunsa väärti, enkä mene tuohon sen enempää, mutta tosiaan kuvissa nyt tuon moottorin paikalle laitetaan sellainen potkurihärveli. Ja palaan varmastikin tähän asiaan vielä joskus. Nyt kuitenkin nämä koelennot, joita koneella tehdään, eivät liity kuitenkaan tähän, vaan siihen, että lentoyhtiöillä on suuri tarve pitää edelleen käytössä olevat 380 koneet lennossa mahdollisimman pitkään. Valvassa on edelleen noin 180 A380 konetta liikenteessä. Koneitahan ei ole tehty enää vuoden 2021 jälkeen, kun kysyntää tällaiselle superjumbolle ei ollut tarpeeksi. Uudet laajarunkokoneet, kuten juuri Airbusin oma A350, ovat huomattavasti A380 taloudellisempia, siis jopa per matkustaja, kun kapasiteetiltaan sekä miehistöltään yksi A380 vastaa jotakuinkin 2 pienempää konetta 350, niin lentoyhtiöille on yleensä parempi tehdä 2 lentoa hieman eri aikoihin kuin 1 lento yhteen aikaan, sillä asiakkaille on näin enemmän mahdollisuuksia valita lähtöaika. Ja se kriteeri, jolla A380 aikanaan tehtiin, eli slotit, eli lentokoneiden määrää pitäisi rajoittaa, niin se ei ole enää yhtä aktuelli kuin oli silloin. Vielä vuonna 2017 Airbus ehdotti koneesta uutta versiota, A380 Plus, jossa olisi ollut pieniä muutoksia ja parannuksia. Tässä on kuvia Le Bourgetin ilmailunäyttelystä tuolta vuodelta, kun juuri tämä Whisky Oscar Whisky oli Pariisissa Plus-version mannekiinina. Olennaisinta kuitenkin oli se, että tuossa ehdotetussa uudessa versiossa ei ollut uusia moottoreita.
Esimerkiksi A320-sarjan koneista ja A330 oli jo tuolloin tulossa Neo-versiot, New Engine Option-versiot, missä moottorit oli vaihdettu uusiin ja parempiin ja vähemmän polttoaineita kuluttaviin, ja näin koneista oli tullut huomattavasti kiinnostavampia lentoyhtiöille, ja myös muutamat lentoyhtiöt, jotka käyttävät 380 ennen kaikkea Emirates, niin he toivoivat myös Superjumbosta tällaista Neo-versiota. Varmaankin Airbus olisi mielellään laittanut uudet moottorit koneeseen, jos sellaisia vain olisi ollut tai olisi nytkään tarjolla. Pienin muutoksin A350 moottorit periaatteessa saataisiin toimimaan myös A380, mutta se ei olisi kovin optimaalista. Ja lisäksi 380 koneelle arveltiin olevan sen verran vähän kysyntää, että kallista uudelleen moottorointia muutenkaan ei kannattaisi tehdä. Nyt jotkut ehdottelevat sitten A380 tuotannon käynnistämistä uudelleen, koska kysyntää tuntuisi juuri nyt olevan taas vähän enemmän kuin oli silloin aikanaan, mutta on aika todennäköistä, että tuotantoa ei käynnistetä uudelleen. Kuten on nähty, kiinnostus superjumboja kohtaan on vaihdellut aika nopeaan tahtiin tässä viime vuosina. Parissa vuodessa tilanne muuttuu ja tällaisen projektin käynnistäminen uudelleen vaatisi varmuutta siitä, että tuotantoa voitaisiin tehdä pitkän aikaa ja tasaisesti tästä eteenpäin. Lisäksi A380 tuotantotilat on muutettu nyt A321 koneiden sen pitkän matkan versioiden tekemiseen, ja koko se iso systeemi, jolla koneen osia valmistettiin eri puolilla Eurooppaa ja tuotiin Toulouseen, se on purettu tietysti samalla kun koneen tuotanto lopetettiin. Kun muutin tänne Ranskaan, Bordeauxhon vuonna 2013, oli A380 koneiden tekeminen kaikkein kiihkeimmillään juuri tuolloin. Niitä valmistui noin 30 vuodessa, ja sen näki täällä siinä, että kun kaupungin läpi virtaava joki Garonne, niin sitä pitkin kuljetettiin A380 osia sisämaahan sellaisten pienten laivojen päällä. Nuo osat nimittäin olivat niin suuria, että niitä ei voitu viedä Airbusin kuljetuskoneella, vaan ne tuotiin laivoilla tänne tuonne yläjuoksuun, tai siis alajuoksuun itse asiassa meren puolelle, ja täältä sitten jokea pitkin ne uitettiin Langoniin, ja sieltä sitten ne vietiin erikoiskuljetuksina maata pitkin Toulouseen. Kyse ei ole vain siis siitä, että laitettaisiin tehdas Toulousessa uudelleen pystyyn, vaan koko pitkä tuotanto ja kuljetusketju pitäisi laittaa taas uudelleen pystyyn. Mitä muuten ketjuun tulee, niin lentokoneen elämähän pitää sisällään ensin valmistamisen, sitten sen testaamisen, asiakkaalle luovuttamisen, sitten se kuljettaa matkustajia ja on huoltoja välillä ja sitten tulee loppu. Koronapandemia kiihdytti vielä suurten koneiden siirtymistä eläkkeelle ja niiden romuttamista, ja tämä näkyy myös täällä näillä kulmilla Ranskaa. Nimittäin Tarbesin lentoasemalla on varastossa ja romutettavana useita A380 koneita, myös sellaisia, joilla olen itse matkustanut, kuten juuri tämä kuvassa juuri nyt oleva. Etenkin Air Francein koneiden yläkerran takaosassa olleesta pienestä turistiluokan palasesta on aika monia hyviä muistoja. Se oli hyvä paikka matkustaa. No, nyt varastossa niin Tarbesissa, siis siellä Tarbissa, kuin muuallakin olevia koneita puretaan varaosiksi, ja Airbus puolestaan myös tukee tätä, että nuo noin 180 konetta pystyvät toimimaan vielä mahdollisimman pitkään. Ja sen takia A380 on otettu nyt käyttöön. Se teki ensimmäisen lentonsa sitten pitkän seisokin viime kuussa ja on lennellyt sen jälkeen sitten muutamia kertoja, muun muassa tästä Bordeauxn päältä. A380 koneet ovat muuten tässä 20 vuoden aikana Airbusin mukaan tehneet yhteensä yli 800 000 lentoa ja kuljettaneet yli 300 miljoonaa matkustajaa. Kone on osoittautunut erittäin turvalliseksi, sillä yksikään matkustaja ei ole kuollut koneelle tapahtuneessa muutamassa onnettomuudessa, ja näitä läheltä piti tapauksiakin on ollut vain
ihan muutama. Kaikkein jännin tai vaarallisin oli Kantasin koneen moottorin räjähtäminen ja sitä seurannut pakkolasku. Mutta siinäkin, kuten näissä muissakin, turvasysteemit toimivat juuri kuten suunniteltiin, eikä kuolonuhreja tullut, ei edes vakavia loukkaantumisia. Vaikka koneen valmistaminen loppuikin vähän liian pian ja tekniikan kehitys ajoi superjumbon ohitse, niin silti kone on edelleen upea ja ylväs. Maailman suurin matkustajakone, upea lentävä valas A380. Muuten koneen toinen prototyyppi, sarjatuotanto numero 2, se on esillä Toulousin lentoasema-alueella olevassa ilmailumuseossa Aeroskopiassa. Koneen sisälle voi mennä siellä ja sitä voi tietysti ihailla sitten siinä vieressä. Pitäisi muuten tehdä varmaankin tuosta museosta joskus oikein oma esittely, koska siellä on hyvin paljon kaikennäköistä kiinnostavaa muutakin. Ensimmäinen Airbus A300 ja on myös 2 Concordea. Concordesta muuten on tulossa ihan massiivinen juttu, on ollut tulossa jo pitkän aikaa, koska siitä on tulossa tosiaan niin iso, mutta koitan saada senkin, siis myös sen valmiiksi tässä ihan pian. Mutta tämä tästä tällä kerralla. Kiitos A380 ja kiitos kaikki te, kun jaksoitte katsoa videon tähän saakka. Jos muuten olet matkustanut A380, niin laita tuohon alas muistojasi koneesta ja mielipiteesi siitä, pitäisikö Airbusin kaikesta huolimatta aloittaa koneen tuotanto uudelleen. Ja onko, siis vanha vastakkainasettelu aina, kumpi on parempi, A380 vai Jumbojet 747, sitäkin voit kommentoida siinä. No, nyt piste tälle videolle, eli kiitos ja kuulemiin ja näkemiin ja moi!